Se on Markus tässä taas, morjesta. Taas ollaan Ylläksellä pyöräilemässä. Tämän päivän agenda on sellainen, että mä talvella onnistuin lentämään droneen puuhun. Ja sinnehän se jäi ja hyvin korkealle puuhun. Mä kävin sitä kattelemassa, etsimässä jossakin vaiheessa tuossa talvella ja että olisiko tippunut, kun oli tämmönen kovempaa tuulta ja en löytänyt, en nähnyt kyllä enää puussakaan silloin, että saattaa olla, että se oli tippunut sinne, uponnut hankeen. Ja sen jälkeen mä nyt sitten tyydyin siihen, että ootan, että lumet sulaa ja pääsee katsomaan, että löytyykö sitä sieltä puun juurelta. Että dronehan nyt on mennyttä, mutta sitä ei tiedä, jos se muistikortti vielä toimisi ja saisi nuo videot sieltä talteen. Nyt mä oon täällä Äkäsrompolon rantaa kiertävällä reitillä ja täältä olisi tarkoitus lähteä sitten ensin Kukastunturin yli ja sen jälkeen sitten tonne Kotamajalle katsomaan, että olisiko se drone pudonnut sieltä puusta. Siinä on ensin uimaranta oli oikealla ja sitten tuli Kotamaja vasemmalle. Ja käännyin sitten Kotamajan suuntaan. Tossa on sillä, että jos polkua lähtisi tosta ylöspäin, eikä kääntisi vasemmalle niin kuin nyt, niin päätös tonne poroaidalle, jossa tosin ei tähän aikaan vuodesta ole kyllä yhtään mitään, koska ei ne porot siellä kesällä ole, vaan ne ovat metsässä, eivät ole siis enää. Mutta syksyllä niitä siellä saattaa nähdä ja talvella. Nythän noita parhaiten poroja näkee tuossa ihan kylällä, kun pojat hengaa siinä ja sitten taas nuo vaamit, niin ne on tuolla. Vaamit on tuolla metsässä. Ne on juuri synnyttäneet vasoja. Joku saattaa olla vielä syntymässäkin, mutta tuossa toukokuulla ne yleensä syntyvät. Ja ne on sitten niinku kauempana sitten ihmisistä silloin. Ovat tuolla rauhassa vasoma-alueillaan ja niitähän ei tietysti kerrota missä ne on, jottei ihmiset mene pällistelemään ja tulee ongelmia sitten sen takia. Mutta noita urospuolisia poroja, niin niitä tuossa äsken matkallakin tänne niin turistit kuvailivat, niin niitä kyllä näkee kylällä jatkuvasti. Että jos haluaa niitä nähdä, niin ei muuta kuin tommosiin asutuskeskuksiin vain, niin siellä ne pojat on humpalla. Tää talvella tottuu niin semmosiin tasaisiin polkuihin, että nyt on niinku selkeästi tämmöstä töyssysempää tämä meno kuin talvisaikaan. Että toki kevyempää, mutta töyssysempää. Että tätä kaiken maailman kiveä ja kuoppaa ja kantoa. No niin, nyt tullaan tänne vähän isompaan risteykseen. Ja täältä nyt sitten hetkinen, mitäs tänne on merkattu? Tahkokuruun menevä polku, niin se on nyt kesäpolkukin. No niin, näkyy ole. Joo, niin. No, siitä olisi päässyt Tahkokuruun, mutta ei mennä sinne. Vaan me mennään nyt tonne tästä joen yli. Ja käännytään, tai puron yli, ja käännytään tänne Kukastunturin suuntaan. No Kukastunturi 4. Mennään ensin Kukastunturille ja sitten vasta sinne Kotamajalle. Voisi mennä toisinkin päin, mutta tää on mun mielestä mukavampi näin päin. Ja nyt sitten tää nyt sitten muistetaan, että skiers only, ladut vain hiihtoon. Eli tästä ei pyörällä saa mennä. Mutta ollaan vähän tämmöisiä lieviä kriminaaleja. Ja mennään, kun sen verta huonokuntoisen näköinen latu on, että mennään fillarilla. Noin kyltit on sen takia, että jotkut turistit niin ulkomaalaan elävät, niin ne eivät ihan kaikki ymmärrä sitä, että kävelyreitit ja
hiihtoreitit ovat eri asia. Suomalaisille se on suht selkeää, kun on pienestä saakka niin saanut aina sauvaniskua, jos on lähellekään hiihtolasua erehtynyt kengät jalassa, mutta ulkomaalaisille se tulee sitten yllätyksenä. Tämähän on siis semmonen polku, että tästä niin kuin pääsee vähän muullakin kuin maastopyörällä tai fatbikella. Pitää tietysti vaan vähän enempi katsoa, että mistä kohtaa menee, mutta Johannan hybridillä on useamman kerran tämä lenkin ajanut. Et menee ihan millä fillarilla vain. Ja en oo kyllä ihan kauhean kapeen renkaisella mennyt, mutta tommosella niinku sanotaan näin, että peruspyörällä. Toki gravelilla varmasti oikein mukava kiekaus, jos tykkää tuommoista ylämäen polkemisesta. Itse sanoisin, että sähköpyörällä vähän keskimääräistä mukavampi on kyllä. Tää on tosissaan tämä polku tuonne Kukakselle, kun se Kukas on tunturi, niin koko matka ylämäkeä. Jyrkkyys vain vaihtelee. Täällä alempana on silleen niinku enimmäkseen loivaa, sit semmoista vähän jyrkempää, mutta sitten just siinä pikkasta ennen huippua niin on sen verran jyrkkää, että välillä ei meinaa pito riittää. Jos ei ole ottanut riittävästi alkuvauhtia, niin on saattanut joutua työntöhommiin, varsinkin talvisaikaan. Joskus kesälläkin. No niin, nyt tullaan sitten risteykseen. Tästä näin minun mielestä kuuluu ottaa tää vasemmanpuoleinen kaista edelleen vain hiihtäjille, mutta tai vasemmanpuoleinen, miten nyt on, polku, koska mä tykkään tosta alamäestä, joka kiemurtelee sitten alas toiseen suuntaan. Tähän suuntaan tää, kun tää on tämmönen aika paljon niinku suorempi, niin tää ei oo sillain niin kiva. Mutta tietysti ylöspäin mennessä tämmönen suorakin on niinku aivan ok, että mikä siinä vain polkia. Ja tämmönen merkittävä ero tässä polun tasaisuudessa on heikompaan suuntaan siinä vaiheessa, kun tästä tuo risteys ohitetaan. Se on käytännössä melkein sama, kumpaan suuntaan siitä lähtee, niin kohtapuoliin heikkenee polku, eli mutta eihän se tämmöisellä fatbikella mitään haittaa. Sitä vain sitten mennään vähän töyssysempää. Viime talvena siis tosiaan tein retken tonne Kotamajalle ja just siinä mihinkä alettiin tulla vähän niinku tonteille, niin ajattelin, että otetaan vähän tommoista b-rollia, eli vähän tämmöistä niinku oheiskuvaa niin dronella ja otin sivutuunassa lennätin sitä ja enhän minä nyt sit jotenkin tajunnut, että siellä kasvaa semmonen yksi ihan järjettömän korkea mänty. Ja siihen se sitten osui ja sinne jäi. Nyt sitten on mielenkiintoista nähdä, että kun lumet on tullut alas puusta, niin onko drone tullut kanssa ja löytyykö se ylipäätään. Se tuskin sitä kukaan muukaan on sieltä käynyt keräämässä. Tuosta on mennyt tuosta suoraan eestä ennen. Joskus vähän niin kuin polkua ylös, mutta näin niin kuin, onneksi on tehty fillareitakin ajatellen tämmönen vähän loivempi. En mä tiedä, toi on ollut varmaan semmonen, josta on niin kuin vaan porukka oikonut, mutta hippasen on vähän niin kuin jyrkempi kuin mitä tämä. Täällä menee tosissaan nyt täällä Kukaksella niin nykyisellään tämmöset täällä ylempänä niin mukava sorastettu polku. Siitäkin toki se rutiinaa kuului, että pilataan maisema, kun laitetaan tämmönen, mutta kyllä tämä nyt niinku pitää porukan kulkemassa samassa paikassa ja sen myötä maasto ei kulu ympäriltä, että minusta hyvä ratkaisu. Niin, nyt vetää vähän jo jyrkemmäksi. Tää painaa painoa eteen, ettei lähde keulimaan.
Kyllä minä vaan sanon, että ne on kyllä kovia jätkiä, jotka vetää tämmösiä mäkiä noin niinku ilman sähköjä. On minäkin joskus vennyt, mutta kyllä siinä tuli hiki ja ihan meinaa lämmin tulla sähköjenkin kanssa. Tietysti ne on aika paljon kevyisempiä sitten. Tämmösiä tuulen matkaan lähteviä. No niin, nyt ollaan. Ei ihan huipulla, mutta melkein. Tästä tämä on loivaa lopussa. Ja sitten on alamäki tonne Kotamajalle tai lähelle Kotamajaa. Tämän alamäen takia mä halusin ajaa tähän suuntaan, koska tää on kyllä niin kiva ja mukava. Tämähän on myös talvella oli mukava, tai alkutalvesta silloin ennen kuin tähän ladut vedettiin. En tiedä minkälaista tää suksilla laskee, saattaa tuntua jyrkältä. Mutta fillarilla tää on kyllä tosi kiva. Semmonen alamäki. Nyt piti mennä vähän tolle Rauhaksiltaan, kun oli niinku ensimmäinen tälle kesälle, kun menin. En tiennyt, että onko siellä jotakin talven jälkeisiä ylläreitä, mutta ei ollut. Oli aika hyvässä kunnossa. Noin pieneltäkö se näyttää tähän aikaan vuodessa se puu. Joo, tämä se on. Täällä sitä tuli kontattua ja etsittyä silloin joskus. Mut hei! Siellä on mun drone. Tuolla noin. Katsotaan se. Noin. Ha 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 ha. Noniin. Siihen on tullut drone alas ja katsotaan. Kortti on tallessa ja saattaa se olla, että se ei enää lennä, mutta sieltä se on tullut alas. Mutta tuonne en sitten lähtenyt kiipeämään. Silloin oli vähän jäisevä tuo. Mutta se oli murkkukeko. Mä ihmettelin tässä näin, että oliko tänne tullut valtava kasa tätä lunta. Mutta ei se ollutkaan ihan kaikki lunta. Se oli Murkendaalikeko. Noniin, löytyi. Haha. Mä olin jo varautunut silleen, että otetaan niinku droneilla kuvaa tuolta puusta, kun se siellä seisoo ja noin. Mutta ei nyt sitten. Mutta niinpä löytyypä kuitenkin. Ei mulla ole kyllä mitään odotuksia tämän suhteen, että tämä toimisi. Kokeilen kyllä, jos se lentää. Jää sitten semmoiseksi varakappaleeksi, jos se toimii. Ja sen ajattelin kokeilla, että mitä toi akku tekee, kun se on. Pitää ensin antaa kunnolla kuivaa. Ja varmaan jossakin tulen kestävässä paikassa ladata, ettei se räjähdä. Jes, no mutta ei kun laittaa vaan dronea kyytiin ja kotia kohti. Jes. Joo. Laitetaan se menemään tonne. Se nyt luotto oli sen verran huonoa, että se löytyisi. En ottanut parempaa kuljetusvälinettä matkaa, mutta nyt vesiryyppy tuon kunniaksi. Pehmeä pullo tonne alle, niin jos pitää sitä paremmin. Saataan sinne nyt ainakin noin ropellit talteen ja muistikortti talteen. Kokeillaan pelaako muistikortti ja sitten ajattelin kokeilla, että mitä se akku sanoo, että onko se oli jännä, että se ei näyttänyt yhtään turvonneelta, mutta katsotaan mitä sille on käynyt. Onko se niinku, mietin vain, että uskaltaako sitä edes
sisätiloissa ladata. Pitää vetää varmaan roikan päähän pihalle ja katsoa, että mitä käy, jos sitä syttyykö se tulee. Nyt se alkaa sitten toi aurinkokin paistaa, kun tänne alas tuolta tunturista tulin. Ei nyt ihan vielä paista, mutta melkein. Kohta osuu tähänkin. Ja nyt osuu noin. Mutta silti menen nyt tätä alapuolta niin tuonne kotia kohti. Ja katsotaan, että miltä se näyttää tämä polku näin talvijäljiltä. Huomenna olisi luvassa aamulla aikaisin Rovaniemen reissu. Joku on osunut, ehkä jänis tai joku, niin tuohon auton puskuriin ja sit on muovia haljennut ja se pitää nyt sitten korjata. Ja mä olin sitten niin kuin varaillut aikaa 9 ja nyt sitä tuli sitten, että aika varattuna 8, että ethän myöhästy ja näin sen. Kai se nyt täytyy 8 sitten Rovaniemelle mennä, kun kerran sieltä nyt tommonen muistutus tuli. Saattaa olla vähän ikävä herätä siihen aikaan. Vaikka en kahvia yleensä juo, niin tai varmaan joutuu huomenna vähän juomaan, että pysyy hereillä. Mä kun yleensä meinaan nuku 9 saakka, että mulla on varttia välle 9 kello soimassa, niin se on semmoinen niin kuin aikaisin aika, minkä ihminen pystyy heräämään. Niin toi, että 8 pitäisi olla Rovaniemellä, niin se tarkoittaa sitä, että pitää lähteä 5:30. Se on kyllä aika tiukkaa se. Tämähän on aivan oiva tämmönen fatbike-polku tämä polku, että saattaa olla jollakin kapearenkaisella noin kiveet vähän kolista, mutta tämmöisellä niin tämähän on varsin mukava ajettava. Kumma juttu, miten tuo auringonvalo, kun se tulee tolleen vinossa, niin miten se vaan on kaunista. Toki on kaikki muukin valo, sellainen vinovalo kaunista. Tolleen tarkoituksellakin aikaan saatu, mutta kai se johtuu siitä, että sitä ihminen ajattelee, että auringon laskun tai nousun valo on jotenkin nyt sitten niin upeeta ja mahtavaa. Mikähän siinä muuten on, että sitä niin kuin aattelee sillain. Et kun kai siinä nyt joku sellainen evolutionaalinen syy luulisi olevan, että miksi se joku näyttää kauniimmalta kuin toinen. Mutta hän on täysin turhaa. Vai onko se, että jos nauttii jostain, niin se on ihmiselle hyväksi. Vähän niin kuin joku tykkää pyöräilystä. Sit se on niin kuin ihmiselle hyväksi, kun käy pyöräilemässä. Saattaa se olla ihan vaan sellainenkin, vaikkei sille. Mietin vain, onko sitä jotakin niin kuin hyötyä ihmiselle, että se tykkäisi tuommoisesta niin kuin auringon nousun ja laskun valon kulmasta. En tiedä. Kommentoikaa, jos joku tietää. Olisiko joku tutkinut noista? Sitähän kyllä tiedät, että minkälainen näyttää kauniilta, mutta mitä hyötyä siitä on ihmiselle, että joku asia näyttää kauniilta? Koska siitähän tulee tämmönen niinku hyvän olon tunne, kun joku on kauniin näköistä. Niin kuin nyt täällä tässä metsässä tää valo, mikä täällä on, niin tää on kauniin näköistä, vaikka ei tästä. Tää on mulle tää niinku liikkumisen kannalta ihan yksi ja sama, että onko se tollanen kaunis vinovalo vai onko se semmoinen lättänä harmaa. Mut silti tää on niinku paljon mieleisempi valo tämä. Sen verran märkää on, että taitaa joutua pyöräpesuhommiin. Ois pitänyt pestä viime kerrankin jälkeen, mutta oli laiska. Todella laiska ja aivan hirvittävän kurainen fillari. Mutta en nyt sit saanut, en ehtinyt. Noin niinku teeskentelen, että työkiireet ja ylppärijuhlien valmistelut ja muut niin olivat syynä. Ehkä syynä oli se jo, että ei vaan viittinyt. Nythän meillä alkaa pikkuhiljaa muotoutumaan toi meidän
kesän pyöräilyreissu. Ollaan siis tonne Saariston Rengastien suunnille lähdössä. Ja mennään ehkä ihan renkaana. Siinä oli, ja sitten oli vähän kaikenlaisia suunnitelmia siinä, mitä tehdään, mutkia ja sitten ne on oli jo hyvin pitkälle mietittykin ja kaikki miten. Ja sitten mä aloin katsoa niitä lauttoja, miten menee. Ja yksi lautta sitten ei kulkenut lauantaina ollenkaan siellä Brendöhön ja sitten sen myötä niin piti pistää uusiksi melkein koko paletti, ei aivan, mutta siinä nyt tulee nyt vähän sitten semmonen, että ollaan siellä Houtskärissa niin 2 yötä nyt sitten, kun ajat meni nyt vaan sillain, niin katsotaan, että jos siellä nyt sitten keksii jotain paikallista pyörittelyä, ajelua siellä sitten, että mehän mennään sitä silleen ei mennä niin sanotusti pyöräily edellä, vaan mennään että pyörä on se väline, jolla siellä liikutaan ja vietetään lomaa. Eli kattelin tossa noin, että jos ihan suorinta reittiä mennään, niin toi koko reitti, mitä meinataan ajaa, niin oli 270, olikohan 9 kilometriä. Mutta veikkaan, että tulee jonnekin hyvinkin herkästi jonnekin 350 kilometrin pintaan, ehkä jopa 400 kilometriin sit kuitenkin, mitä tullaan ajamaan, koska ei ajeta vain sitä semmoista selkeätä kiemuraa, vaan kaikki mihinkä me nyt mennään siellä, niin vietetään aikaa, niin fillarilla mennään. Ja päätin nyt sitten, että lähden tällä sinne. Se nyt olisi ollut niin tasasta, että olisi voinut mennä tommosella sähköttömälläkin, mutta koska Johanna lähtee sähköpyörällä, niin minäkin lähden. Ja sit siinä ajetaan kuitenkin meiltä kotoa junalle Kolariin ja takaisin, niin se on semmonen vähän töisevämpi. Siinä on korkeuseroja on sitten pikkasen enempi. Toki Kolariin päin on mennessä niin on vähän vähempi nousua, mutta on silti niitä nousuja ja aika jyrkkiäkin nousuja, mutta sitten ja takaisinpäin niin kun tullaan, niin silloin sitten ihan oikeesti on nousua, koska lähdetään 150 metristä ja noustaan. Onkohan toi meidän tuolla 240, että ja sitten se on kuitenkin ylä- ja alamäkiä koko matka, niin kyllä siinä ehtii jonkun verran polkua. Pitää muuten kattoo, että paljon siinä tulee. Googlestahan sen näkee. Se voisi olla sellainen testin paikka. Kyllä se vaan tämäkin polku tuntuu aika huomattavasti paljon lyhkäisemmältä, kun sen menee tälleen ilman semmoista lunta, missä pitää työntää. Ja taas tulimme tähän risteykseen ja nyt lähdetään tonne Karilan suuntaan. Voitaisiin itse asiassa ajaa nyt Karilan kautta. Käydään kattoo vähän että miltä se näyttää siitä, niin kun mennään niin sitten siitä entisen Riemuliterin kulmilta varmaan sitten tonne. Katsotaan mistä mennään. Mutta mennäänpä eri reittiä nyt kuitenkin kuin mitä tuliin. Tämähän on kevyttä, kun tässä ei tarvitse polkea ollenkaan pitkään matkaan, kun tätä loivaa mäkeä niin kuin riittää. Ei muuta kuin rullaa vaan. Ja tää tuntuukin jo nyt ihan valtavan sileältä tuon kivikon jäljiltä, mitä tuolla ajoi, että se on jännä, että ylöspäin mennessä tässä vielä oli vähän se, että onpas tää nyt töyssystä, mutta ei tää kyllä enää ole yhtään töyssystä. Tämä on aivan hyvä. Niin, täällä pitää niitä muuten muistaa varoa, kun täällä meni se yksi oja oli muodostunut, ettei siihen läväytä 50. Se oli mulla 33 mittarissa, 39 anteeksi. Väärin luin. Niin ei käy köplästi. Missähän se oli?
mun pitää aina kaikille koirin taluttajille moikata, kun ne saattaa olla asiakkaita. Koskaan ei. Mun tää niinku kyky muistaa ihmisiä niin on suhteellisen huono. Koiria mä muistan paremmin. Ja osa niistä jopa muistaa minut. Kaikki ei suinkaan hyvällä. No niin, nythän me sitten tulimme taas tänne ristehykseen ja lähdemme sitten tonne Karillan kahvilan suuntaan, joka kas kummaa jälleen, kun minä olen ajamassa, niin se on suljettu. Ei kerro niinkään kahvilan aukioloajoista, vaan siitä, että milloin mä kuljen. Koska musta on kiva ajaa illalla. Ja silloin ilmeisesti aika moni... Kattokaas tätä! Hehe! Siinä on muuten paska poikineen. Ja no, porot on mennyt siltaa ja sontinut mennessään. Ja on niinku... Onkaan ne käynyt katsomassa tässä maisemia ja sitten niin väännetään paskat tähän samalla. Joo, siinä on tietysti se, että kun se ei tosta sillalta niin imeydy maahan eikä muuten, mutta ja siitä on näppärä kulkea yli. Mitäpä sitä mennä kuule heikkoilla jäillä, jos kerran voi mennä ylitte tosta noin vain. Jes, sinne jää navettagalleria oikealle ja mehän lähdemme vasemmalle sitten tänne. Tästähän menee niin kuin siinä Kukaksen yli talvireittiä pitkin polka videolla näkyy, niin tästähän meni sitten tommonen lumikenkäilyreitti talvella. Ja toki tässä menee tiekin myös talvella, mutta samaa reittiä nyt mennään kuin silloin talvellakin. Mä oletin, että siitä ei talvella pääse, mutta sen verran oli kova lumikenkäreitti, että hyvin siitä pääsin menemään. Eikö ihan mihin sattuu nää näette kyltit, mutta me mennään kyllä tänne. Tai minä menen. Kun minä ja minun fillarini. Siinä oli kyllä hyvin nimetty mökkiin nimi. Luki, että Lompolon mökki. Ihan noin niinku rehdisti. Siinä ei tarvitse niinku... Ei oo mieti. Tai silleen niinku keksitty jotakin mukamas hienoa nimeä sille niinku meillä vaan Lompolon mökki. Niin on kyllä suoraviivasta ja hienoa kyllä. Tossa mitä sanotaan riemuliiteri, niin tässähän siis oli ennen semmonen tässä oikealla mäjen päällä semmonen riemuliiteri-niminen tanssipaikka, joka nyt sitten tässä 2-3 vuotta sitten purettiin ja tilalle sitten rakennettiin tommosia loma-asuntoja. Hienolla paikalla ovat komeat näkymät tunturiin sieltä ja se on selkeästikin alkaa toi niinku aika ajoi riemuliiterin ohi. Ei enää toi niinku humppatanssit niin vedä niin paljon porukkaa, että sillä pystyttäisiin ylläpitämään tommosta paikkaa. Joo, se on nyt kevät tullut tai kesä tullut tännekin. Ei nyt ehkä vielä ihan kesä, mutta on se kesä kun on kesäkuu. Eikä lunta kuin tunturissa. Mutta lintuja on saapunut, laulavat kovasti. Minähän en niitä tunnista. Mutta mukava kun lirkuttavat. Mä tunnistan noin mun potilaslinnut. Ne on niinku silleen... Tuntuu, että mä tämmöisiä lemmikkilintuja tiedän paljon enemmän kuin noita tommosia villilintuja. No ei niitäkään, kun mulla kauhean paljon käy niitä potilaina täällä lintuja, mutta... Juhuu, sellainen oli reissu. Hei, nyt on niitä porosia, mistä lupasin, että näkyy täällä kylillä. Kato, siinä on. Lähes kattoo. Käydään kysyks hyvät eväät. Mitä tykkäätte? Onko hyvän makuiset? Häh?
Onko? Joo, se on kato. Huminassa on ollut kyllä aina hyvät ruuat kyllä. No varmasti nuo salaatitkin on kyllä. Lähemmä. No mä vaan katselen, kuvaan teitä noille etelän ihmisille, kun ei ole kuitenkaan nähnyt temmosia. Noista muuten näkyy, niin kun näette niitä sarvet, niin on karvan peitossa tähän aikaan vuodesta. Ja ne tuossa alkutalvesta niin tiputtuvat sarvensa pois ja sitten ne alkaa keväällä kasvattaa uusia ja tälleen kesällä niin ne 2-3 senttiä kasvaa vuorokauteen pituutta noi sarvet. Eli ihan hillitöntä vauhtia, että noi ei ole vielä lähellekään loppumitassaan. Sitten tuolla elosyyskuulla, niin sit siellä, tai oikeastaan syyskuun puolella, niin nämä karvat tuolta alkaa niistä lähteä, ne alkaa olla sitten kovat ne sarvet. Nythän ne on semmoiset vielä melko pehmeät sillai, että jos tuossa tulee haava, niin sieltä tulee verta kovasti, mutta sitten niistä tulee semmoiset, niin kuin olette nähnyt, minkälaisia poronsarvet, semmoisia luisen näköisiä ovat, niin kuin ne nahkat niistä sitten kuoriutuu pois sitten. On hetken aikaa niin sanotut verisarvet, kun ne on semmoiset verenpunaiset, kun ne on ne nahkat siitä revennyt. Ja sitten rykimäaikaan ne on sitten niin kuin kunnossa ja sitten eikä paritteluaikaan. Ja silloinhan niitä ei tälleen kannata mennä näin lähelle tuppautumaan. Tai ainakin kannattaa katsoa, ettei ole se vaamiporukka siinä oman selän takana, kun sillähän tulee herkästi semmoinen epäilys, että se on meinaa ihminen viedä hänen naaraat. Että siinä oli, että mulla kerran mennessä käydä tommonen kimppuun, ja aloin jo katsomaan, missä on lähin puu. Sitten onneksi siihen tuli kilpaileva uros siihen, kilpaileva hirvas siihen ja he päättivät sitten ottaa keskenään matsia, että siitä sai ihan kivan näköistä kuvaa sitten siinä, kun he vähän ottivat erää. Ei siinä mitään käynyt. Jonkun aikaa siinä nahistelivat ja sitten toinen käpötteli pois, totesi, että ei tässä oikein pärjää. Harmi vaan, ettei ollut silloin semmoista kameraa, jolla saisi saanut semmoista kunnollista videota. Tästä on jo mennä 10 vuotta. Niin olinkohan me jotain loppuspiikkiä vetämässä tuossa ennen kuin näin porot? Joo, varmaan olin. Eli morjesta vaan. Tämpitoinen oli reissu ja mä menen kotiin katsomaan, että löytyykö muistikortilta vielä mitään dataa vai onko kosteus tehnyt tehtävänsä. Me sit varmaan nähdään toivottavasti ensi videolla, että jos tykkäät, niin klikkaa sitä tilauspainiketta ja tykkäys ja kommentoidakin saa. Se niin kuin edistää tämän kanavan näkyvyyttä, jos tämä millään muotoa on sellaista, mikä voisi ajatella, että joku muukin tykkäisi. Mut joo, morjesta. Minä lähden kotia kohti.